morjesta vaan kaikille. Täällä taas niin Jallun drinkkikulmassa, niin koitetaan taas saada kehiteltyä jotain kaikille meille herkkusuille ja mitä kaikkea. Hyvin taas alkoi herkkusuille. No, ihan sama. niin, tehdään hei semmonen pieni klassikko tuolta 90-luvulta kuin Ville Vallaton. Kyllä, mä tiedän jo valmiiksi, että mun vatsa ei tule tykkäämään tästä. Mutta joo, aloitellaan. Eli mitä siihen tulee? Aloitellaan taas näillä vallan upeilla sydämen muotoisilla jäillä, niin laitetaan niitä nyt muutama tuonne. Ja sitten tosiaankin niin banaanilikööriä, eli mun tapauksessa pisangia. Sitä noin siitä 2 senttilitraa. Vodkaa. Sitäkin yllättäen tulee. Aha, noni. Aukees nyt. Pakko vähän maistaa. Joo, ei huono. Sitä tosiaan niin 2 senttilitraa. Noin ikään. Oli muuten yllättävän hyvää. Tämä oli siis ensimmäinen kerta kun kyseistä vodkaa edes maistan. Mutta sitten haluamaasi maitoa. Tässä on noin 2 desiä. No joo, no pikkasen joudutaan. Ihan itsipitsi tippa jäi pois, mutta ei sen mitään. Ei haittaa tässä tapauksessa. Ui saakeli. Pieni. Noin ikään. Oho. Sitten pitäisi varmaan niin... Se on Ville Vallaton. Voi vitsi, ja vatsa tykkää varmasti. Sitten vaan ruvetaan maistelemaan. No, maistuu. Ei niinku vaniljajäätelölle, mutta tulee mieleen tämmöinen puikko, jokin pakettijäätelö tosiaan, että joo, mikäs siinä? Tällaisena kesäisenä jälkkärijuomana vaikka. Ja kun tähän ei nyt oikein ole mitään appelsiini, limekuorta tai sellaista, saathan sä laittaa, jos välttämättä haluat, mutta mulla on tässä tämmönen vaniljatäytteinen niin vohvelikeksi, niin 5, 4, 3, 2, 1. Joo. Aika bueno. Mutta joo. Sellainen Ville Vallaton tällä kertaa. Mä menen tonne backstagelle mässyttämään, niin kiitos sulle kun katsoit tämän videon ja katsotaan mitä keksitään seuraavassa. Moikka!